Kaikkia 5 luistelijaa on jo täällä lyhyt ohjelmansa tehnyt ja äsken nähty Australian Anthony Liu johtaa kilpailua. Toisena Kanadan Ben Ferreira ja valitettavasti Markus Leminen 5 luistelijan jälkeen koko joukon viimeisenä. Nyt jäällä toinen Markus Hernits, eilen 22 vuotta täyttänyt virolaisluistelija. Markus Hernits aloittaa kolmoisaksel yrityksellä yhdistelmänä. Hän ei viime vuonna missään kilpailussa vielä esittänyt kolmoisakselia. Hän on siis ilmeisesti oppinut sen. Kahdelle jalalle tuli alas. Kyllä, siinä kyllä. Pienet vähennykset, mutta ihan rohkea liike. Ja seuraava hyppy sujuu sitten jo huomattavasti ylikään. Kolmoisluut. Hänellä on hyvä ohjelma, jossa mielenkiintoiset piruetit tässä tapauksessa kiinnittivät huomioon, ja niissä hän oli kyllä todella taitava. Viime kausi oli hänelle tasaisen hyvä. Euroopan mestaruuskisoissa 16, MM-kisoissa 18 ja olympiakisoissakin 20. Hyvä luistelija. Kyllä, hänellä oli nimenomaan tasainen kausi ja kaikki suoritukset olivat teknisesti helpohkoja, mutta puhtaasti läpiviedyt. Juuri tuo suorituspuhtaushan on yksi olennainen etu silloin, kun arvostelua suoritetaan. Toistaiseksi täällä on nähty vasta yksi sellainen hyvä, tasainen suoritus mielestäni Anthony Liulta, sellainen lähes virheetön. Tässä hyvin nähtiin, kuinka tuossa hyppy-yhdistelmässä akselin alastulossa kahdelle jalalle ja siitä 0,3 vähennys. Tuossa tuo kolmoisluts, joka sen sijaan oli puhtaasti kaunilta taakse ulkokaarelta ponnistettu. Ja näistä pirueteista, kuin mainitsin, niin miehillä usein mielikuvitus loppuu kesken pirueteissa. Ja hänellä Markuksella tässä sitä riitti. Hyvät asennot ja eri variaatiot.